No niin, pyörä alkaa olla pakattu. Montako tuntia aikataulusta myöhässä? Kohta 4 tuntia myöhässä, mutta kaikki on valmista. Uusi rengas. Pyörä on pakattu raskaammin ehkä kuin koskaan. Ja sit mennään. Käy lähteä kotiin. Mitä arvelet? Leiripaikka löydetty. Oli siellä tapahtumia. Viinit on lasissa. Ruoka on tulossa. Tulet. Mitä nyt näistä koivurisuista sai tehtyä. Teltta. Pyörä on parkissa ja joutseniakin siellä on. Huomenta. Täällä on aika lämmin keli heti aamusta. Siittäpä kahvit tulille. Käsi kaivat. Suklaata. Perkele, että säikäytti. Nyt on menty semmoista kivikkoa, rällikköä, vesikkoa. Niin paljon, että muutaman kerran pohjapanssari kolahtanut oikein kunnolla. Kiven, no ei siinä mitään, sehän on paksu alumiinipanssari, tommonen koko pohja, että ei se ole miksikään mennyt, mutta yhtäkkiä alkoi vilkuttaa öljyvaloa ja mietin, no nyt sitten tuli öljyt pihalle, että nyt loppu tämä meidän postitien kierto tähän, mutta niin hiljaa joutui ajamaan ja kytkintä luistatettu ja tehty vaikka jos mitä, niin öljyt lämpeni. Niin nyt tässä on sitten pieni pizzan syönti kautta suklaan syöntitauko. Kova. Lähdetään katsomaan. Puhelin on. Täällä on video. 100 metriä. Vitu hietikkoa pitkin. Siihen pätkähti pensuja. Pitäisikö lähteä kotiin? Mitä arvelet? Kokeillaan nyt toiset 100 metriä. Ihan hyvät jatsarithan näistä tuli. Meillähän voi lähteä vaikka Mikkelin tanssissa. Nyt me sitten lähdettiin vittu kävelemään. Se pyörä. Pyörähän on nyt jätetty. Sinut mietään ensi kerralla kotiin.